kysyttiin kuntalaisilta, että mikä on parasta punkaatumella. Me on saatu nyt aika hyvin tosi kivoja vastauksia. Linda voisi kertoa, mikä on suosittu vastaus. No täältä heti ensimmäisenä nousee esille se, että täällä on tällainen kysymys, että voisiko punkalaidun olla Suomen talkoohenkisin kunta. Mitäs mieltä sä oot siitä? Joo, pitää varmasti paikkansakin, kun täällä on aika paljon aktiivisia järjestöjä ja yhteisöjä. Mutta mulle tuli, tää on aivan ihana, tämä ei tehdä tässä nyt numerotyyli. Niin, vähän semmoinen punkalaitomalainen. Täällä lukeekin, että välitön ja rehti. Mutta silti asiat hoidetaan, kun niiden aika on. Joo, ja myöskin tämä maininta tästä, missä me ollaan hyviä. Eli senioreilla on järjestetty hurjasti liikuntamahdollisuuksia ilmaiseksi kaiken lisäksi. Hmm. Ja täällä on paljon myös vastauksissa sitä, että meillä on helppo asua ja meillä on helppo asioida ja luonto on kaunista. Ja sitten on jopa, että punkalaidun on osa sielumaisemaa ja punkalaitumalaisuus on elämäntapa. Ja myöskin tämä, että punkalaitumassa on ehdottomasti parasta ihmiset ja se yhdessä tekemisen meininki, mitä täällä on. Hmm. Se menee vähän siihen talkoohenkeen, siihen sitoutuu. Se, että tehdään yhdessä ja saadaan yhdessä juttuja aikaiseksi. Ja nämä kysymykset, millä me johdateltiin, niin ne on saanut aika hyvin. Mutta sitten näitä uusia tekijöitä, oma rauha, ihana pikkukoulu Oriniemessä, parhaat työkaverit kotihoidossa, ihmiset, punkalaisuus ja juuri tämä punkalainen osa sielunmaisema. Mm. Tänne ei tainnut tulla yhtään huonoa palautetta tai mielikuva. Niin, ja täällä nousee just tää luonto ja rauhallisuus, tilaa hengittää ja mukavat ihmiset. Se on kyllä just näin, että aina kun tulee punkalaitumalle kotiin, niin on tilaa hengittää. Tuntuu, että jalat on tasaisesti maassa ja pystyy hengittämään rennosti. Asukkaat ovat ystävällisiä ja tuntevat toisensa, joten kaikki moikkailevat kaikkia. Tämäkin on hieno lause ja pitää paikkansa. Aina kaikki moikkailee kaikkea, kun menee tuolla kaupassa kävelee tai on käynyt lenkillä tuossa keskustassa. Mikä toi sun mielestä on parasta punkalaitumella? Ja kyllä täällä on tää rauhallisuus, oma rauha ja sitten se metsä lähellä. Entäs sulla? No mun mielestä kyllä ihmiset on kaikista parasta. Täällä on koti ja just se, että täällä on helppo hengittää. Että kun on turvallinen olla, niin henkikin kulkee paremmin. Ollaan varmaan persoonina pikkasen erilaisia. Niin, mutta molemmille löytyy jotain, kyllä. Sehän on tärkeintä. Ja. Mun mielestä tämä viimeinen jotenkin kiteyttää, että punkalaidulla viihtyy se turvallinen maalaispitäjä. Täällä on hyvä asua ja elää. Se kiteyttää tämän koko systeemin oikeastaan. Täällä kehitellä seuraava kysymys sitten seuraavaan lähetykseen. Ei mitään kuulolle taas.